E12 Atlantica Transport on hanke, jonka tavoitteena on vahvistaa rajat ylittävää yhteistyötä sekä poistaa logistiikan ja infrastruktuurin kehittämisen esteitä itä-länsisuuntaisella E12-kuljetusreitillä Suomen, Ruotsin ja Norjan välillä. Hanke toteutetaan Merenkulun neuvoston, Midskandian, Sinisen tien ja muiden alueellisten toimijoiden yhteistyönä. Infrastruktuurin kehittäminen maksaa. Kilpailtaessa kansallisista ja kansainvälisistä määrärahoista on esitettävä oikeaa, mitattua tietoa, sovittava yhteisestä visiosta ja päämääristä sekä luotava selkeä toimintamalli niiden saavuttamiseksi. E12 Atlantica Transport-hanke koostuu kolmesta rinnakkaisesta tehtäväkokonaisuudesta. Tavoitteena on löytää ratkaisuja liikennekäytävän kehittämiseksi, selvittää nykytilannetta ja yhteistyömahdollisuuksia, luoda strateginen toimintamalli sekä tunnistaa ja dokumentoida kansallisessa infrastruktuurisuunnittelussa ilmeneviä puutteita rajat ylittävästä näkökulmasta. Jotta voimme muodostaa yhtenäisen kuvan alueen kuljetustarpeista ja tulevaisuuden odotuksista, olemme laatineet koko alueen kattavan nykytila-analyysin, joka on pohjana, kun infrastruktuuria suunnitellaan ja toimenpiteitä priorisoidaan alueellisesti, kansallisesti ja koko Euroopan tasolla. Nykytila-analyysin tulokset toimivat perustana ainutlaatuisen rajat ylittävän liikennestrategian valmistelussa. Strategia johdattaa meitä kohti visiotamme vuodelle 2040. Tavoitteemme on taata kaikille, ihmisille ja tavaroille, esteetön, rajat ylittävä liikennejärjestelmä koko alueellamme idästä länteen. Jotta ymmärtäisimme, miten liikennejärjestelmä muuttuu ajan myötä ja millaisia vaikutuksia sillä on seudullemme, sovimme liikennestrategiaan kytkeytyvistä mittareista ja tunnusluvuista, joita hyödynnetään yhteistyön ja liikennejärjestelmän arvioinnissa ja raportoinnissa. Pelkkä tavoitteiden asettaminen ei riitä. On tärkeää luoda pysyvämpi yhteistyömalli, joka ei ole yhtä riippuvainen hankkeista ja henkilöistä. On sovittava, kuka tekee mitäkin ja kuka seuraa toimintaympäristössä tapahtuvia muutoksia. Entä kuka vastaa tiedon välittämisestä ja kenelle? Millaisilla valtuuksilla kumppanit toimivat pitkällä tähtäimellä ja miten toimintaa rahoitetaan? E12 Atlantica Transport-hanke punnitsee eri ratkaisuvaihtoehtoja ja ehdottaa pitkän tähtäimen toimintamallia rajat ylittävän yhteistyön organisoimiseksi. Miksi meidän tulisi toimia yhdessä taataksemme toimivan ja tehokkaan liikenteen Merenkurkun yli aina Atlantin rannikolle asti? Vetovoimainen seutu tarjoaa asukkailleen enemmän mahdollisuuksia työhön, asumiseen ja vapaa-aikaan. Hyvä ja tehokas liikennejärjestelmä mahdollistaa ihmisten, tavaroiden ja tiedon vapaan liikkumisen. Se edistää myös yhteistyötä niin julkisella kuin yksityiselläkin sektorilla, muun muassa koulutuksen, terveydenhuollon, kaupan ja logistiikan saralla. Seutumme rajat ylittävä yhteistyö on ainutlaatuisen monipuolista ja aktiivista koko Euroopan mittakaavassa. Työskentelemällä tavoitteellisesti ja pitkäjänteisesti takaamme entistä joustavammat ja turvallisemmat yhteydet sekä oman alueemme sisällä että maailmalle. Yhdessä meillä on enemmän voimaa kehittää vahvaa ja vetovoimaista seutuamme.